hoidatko sä sun isoveljien lapsia? Joo. Joo, joo, joo. Joo, kyllä mäkin ehkä odotan jo, että jos lapsen lapsia tulisi jossain vaiheessa, mutta ei nyt vielä ole näkyvissä, mutta tosiaan puhutaan tänään lapsista ja laitetaan tuossa, näkyykö mun slaidi teille hyvin? Näin. Joo, katsotaan mitä sieltä paljastuu. Tässä on nyt lapsen kanssa Suomessa ja tässä on erilaisia ikiä ja tämä ensimmäinen on nyt sellainen, että mitä tarkoitetaan lapsi Suomessa? Mikä on lapsi Suomessa? Mä ajattelen, että vähän eri kulttuureissa ymmärretään, että mikä on lapsi vähän eri tavalla. Niin mitä se lapsi tai lapsuus on Suomessa? Haluatko Ekrem aloittaa? Joo, mä voin aloittaa. Joo. Mä ymmärrän tästä. Lapsen oikeudet Suomessa, tai miten hoidotaan, kun lapsi syntyy Suomessa, vanhukset, lasten hoidotaan, miten. Ja sitten, miten tehdä lapselle, esimerkiksi kun lapsi on koulun aikana tai lapsi on ennen koulun aikana. Joo, joo. Eli oikeudet ja myös tietysti velvollisuudet. Joo. Ja miten sitten, mitä kuuluu lapselle? Siinä on myös raha-asioita, myös apuasioita. Ja Suomessa tietysti, kun meillä on kylmä talvella pukeutuminen, minkälaisia ohjeita on, mitä lapsi syö ja niin edespäin. Muneb, sä näet tässä erilaisia sanoja ja pieni hetki. Onko tässä joku sellainen sana, josta haluaisit kysyä, mitä se tarkoittaa? No kolmas sana, taaperoikka. Mitä se on? Mikä joo. Taapero on semmoinen, on olemassa semmoinen verbi kuin taapertaa. Eli se tarkoittaa sitä, että lapsi kävelee ei kauhean hyvin vielä, vaan hän vähän niin kuin harjoittelee, treenaa sitä kävelyä ja liikkumista ja sellaista. Niin jos puhutaan, että on taaperoikäinen lapsi, niin hän on sellainen, joka treenaa esimerkiksi kävelyä. Leikki-ikä tarkoittaa, että lapset voi leikata itse. Joo. Eli aikuisen ilman esimerkiksi ulos. Joo, joo, ja sitten että on sen ikäinen lapsi, että harrastaa leikkimistä tai leikkii toisten lasten kanssa, että se siinä voi toki olla, siinä voi olla ihan yhtä hyvin, voi olla aikuinenkin mukana, mutta sellainen lapsi, joka rakastaa leikkiä ja leikkiä. Ja sitten tuossa tulee vähän tuollaista niin kuin lainsäädäntöä jo. Esikoulu, niin Suomessa mä ajattelen, että melkein kaikki lapset, ainakin kaikilla lapsilla on oikeus mennä esikouluun, mutta mä luulen, että melkein kaikki lapset menee sinne. Niin minkäs ikäisenä Suomessa mennään esikouluun? No ehkä 6 vuotta. Joo, normaalisti tämän kyllä. Täistiä. Joo. Mutta se joo. Ei... Esikoulu ei saman kuin päiväkoti. Aika usein se on koulun yhteydessä tai päiväkodin yhteydessä, että siinä on, niin kun, on päiväkoti ja sitten siinä vieressä on sellainen ryhmä, johon sitten lapset usein menee siitä, siirtyy helposti. Et se on vähän sellainen koulun tyyppinen ja usein päiväkodit organisoi sitä. Minkäs ikäinen on
alakouluikäinen lapsi ja minkä ikäinen on yläkouluikäinen lapsi? Tiedätkö? Mä kysyn vaikka Sergeiltä välillä. Tiedätkö? No luulin, että aikakoulu alkaa 10 vuotta, jos lapsi on noin 10 vuotta. Mm-hmm. Ja sitten yläkoulu on 14 tai 16 vuotta. No ei, 14. Toivon, että luulin, että se on 14. Yläkoulu alkaa. Joo, alakoulu alkaa jo aikaisemmin, että se on niinku 7-8. Joo. Eli se on niinku 7 vuotta, eli 7 vuotta, 8 vuotta, 9, 10, 11. Sitten niin kuin 12 vuotta voi olla. Se vähän riippuu koulusta, mutta sitten aika usein, kun se on sitten se niin kuin kuudes luokka on vielä alakoulussa, niin sitten 7, 8 ja 9 luokka, niin sitten on ton jälkeen. Eli kun toi alakoulu on 6 luokkaa ja sitten yläkoulu on 3 luokkaa, niin nyt puhutaan vähän vauvan ruokailusta tai lapsen ruokailusta, niin mitäs sanotte, tiedättekö mitä pieni vauva syö ihan ensin? No, varmasti maitoa. Kyllä, se on se äidin maito. Mm-hmm. Joo. Eikä kausi. Varsinkin ensi kuukaudeksi mielestäni pitäisi syö vain äidin maito. Joo, se on suositus. On tietysti sellaisia tilanteita, että joskus äiti voi olla joku sairaus tai joku ongelma, että joo, niin, se ei tietysti onnistu, mutta normaalitilanteessa niin suositus on. Toivotaan, että äiti voisi imettää ainakin niin kuin ensimmäiset 4 kuukautta ja jotkut imettää 1,5 vuotta, jotkut imettää vuoden, mutta vain äidin maitoa, niin normaalisti toi 1-4 kuukautta. Tästä käytetään imettäverbi. Kyllä, joo. Ja sitten se, mitä se vauva tekee, niin no joo, se syö tai juo, mutta sitten imee. Eli se vauva imee äidin rinnasta maitoa, se on rintamaitoa, ja äiti imettää sitten lasta tai vauvaa. No sitten jos se äiti ei voi jostain syystä imettää, niin mitä se äiti sitten antaa lapselle? Onko lapsen ruoka äiti voi antaa lapselle? Joo, mutta ei ihan heti. Että se, sitten se lapsi, puhutaan, että lapsi totuttelee. Lapsi totuttelee, eli treenaa syödä sitä ruokaa. Joo. Niin se on sitten 4 kuukautta ja siitä eteenpäin. Mutta tiedätkö, Sergei? No, onko se? No en tiedä. Äidin maidon, mikä? Korvike, eli korvike. Se niin kuin korvaa sitä äidin maitoa. Toi äidin maidon korvike on se, mikä sitten, että se on jotakin, mä en itse asiassa nyt edes tiedä ihan tarkasti, että mistä se tehdään, onko se synteettisesti tehtyä tai mitä se on, mutta se on ihan spesiaalia ruokaa, mitä. Ja siinä oli, just katsoin ohjeita, niin ilmeisesti riisi oli ainakin, riisimaito on ainakin sellainen, mitä ei saa antaa lapselle. Se on ihan erityistä äidinmaidon korviketta. No, kun Suomessa on pimeätä talvella, niin kun vauva on 2 viikkoa, niin vauvalle pitää antaa D-vitamiinia. Tiedättekö, onko teidän kotimaassa
samanlainen ohje. Ja sama juttu Venäjällä. Joo. Ajattelen, joo, että erityisesti pohjoisessa. Joo. Joo. Ei tarvitse D-vitamiinia ottaa mun kotimaassa talvella. Joo. Koska ei ole pitkä aika pimeä talvella. Niin. Joo, se että miksi Suomessa ja pohjoisissa maissa tarvii D-vitamiinia, niin johtuu juuri siitä, että ei ole tarpeeksi auringonvaloa. Koska vähintään 2 kuukautta ette voi nähdä aurinkoa talvella. Joo. Sen takia ette voi ottaa D-vitamiinia siitä, sen takia sun täytyy ottaa D-vitamiinia apteekista tai joku myymälästä. Niin, joo. Joo, ja ne on sellaisia tippoja, joita sitten laitetaan vauvan, joo, suuhun, että hän pystyy ne sitten siitä. Ne varmaan ehkä maistuu nykyään ihan hyvälle, mutta silloin kun mä muistan, kun mun lapset oli pieniä ja mä annoin niille, niin ei halunneet syödä sitä, se oli pahan makuista. En tiedä, onko nyt parempi maku. Joo. No, tiedättekö te, kuinka kauan äiti normaalisti imettää vauvaa teidän kotimaassa? Muistan, että mun velin vaimo imetti noin 1,5 vuotta. Joo. Se oli aika pitkä aika, jos ajatellaan niin kuin suomalaista standardia. Joo. Onko se tavallista, tiedätkö Sergei? Onko se tavallista? En tiedä. Venäjällä? No en tiedä, joo, koska tiedän kuinka pitkä se oli mun velin vaimoa, mutta se on, joo, niin, en tiedä mikä. Joo, kyllä. Joo, entäs Muneb, tiedätkö sä, miten sun kotimaassa? Kuinka kauan äiti antaa rintamaitoa vauvalle sun kotimaassa, tiedätkö? Joo, tavallisesti se on 2 vuotta. Okei, okay, joo. Joo, tai D-vitamiinista minä en ajatellut ennen, mutta nyt, koska minä olen 6 vuotta Suomessa, minä omaran, miksi se tarvitsee. Joo, joo, ja ihan aikuisetkin, kyllä mekin voimme sitä ottaa ja tarvitsemme. Joo. Joo, se on tosi pitkä aika, 2 vuotta. Entäs Ekrem, tiedätkö sä? Joo, tavallinen aika 2 vuotta ja myös suositusasia mun kotimaassa lapselle. Joo, joo. No se on kyllä tosi pitkä aika Suomen standardeihin, että se on vähän erilaista. Ja mä luulen, että se varmasti syy, miksi, niin suomalaiset naiset tosi usein menee töihin, joo, aikaisemmin. Joo. Joo, jos mä oikein muistan, niin mun poika söi rintamaitoa melkein vuoden ja se oli aika pitkä aika. Suomessa tytär ei tykännyt niin paljon. Hän muistaakseni oli sitten 1,5 vuotta rintamaidolla. Onko jotakin, mitä vauva ei saa syödä? Maitoa, aidinmaitoa. Mutta mitä ei saa syödä? Mitä vauvalle ei saa antaa, kun hän on ihan pieni? Onko se lihaa? Ehkä. Joo, ei ainakaan alle 4 kuukautta. Mm-hmm. Joo. Tai toinen normaalisti ruoka, joka ihmisten voi suua
vai suo ilman ongelma. Niin. Se, joo, se on vaikea vauvalle. Joo, joo. Vauva ei saa syödä mausteita tai suolaa. Joo. Ja normaalia sitä ruokaa, mitä ihmiset syö. Se ruoka, mitä annetaan, niin vauva syö sosetta. Sose on sellainen vähän niin kuin muussi. Se voi olla jotakin kasviksia tai hedelmiä tai sitten banaania aika usein, perunaa, kun hän on 4 kuukautta, niin vähän kerrallaan hän oppii ehkä porkkanaa jotakin sellaista pikkuhiljaa, mutta ei mausteita eikä suolaa ainakaan ihan heti. Tuossa mä laitan linkki tämän videon alle, tämän dokumentin, niin täällä on aika paljon ihan hyviä ruokaohjeita, jos tiedätte jonkun, joka tarvitsee lisää informaatiota, niin tuossa on sellaisia suomalaisia standardeja, mitä usein annetaan lapselle. No, sitten on puhtaus on yksi tärkeä asia lapsen hoidossa tai vauvan hoidossa, niin mitä te ajattelette, vaikka Ekrem sä voisit sanoa, niin kuinka usein sä sanoisit lapselle, että täytyy pestä hampaat ja kasvot ja peppu ja joo, kuinka usein? Joo, aina. Joka päivä esimerkiksi kun lapset heräävät aamulla ensin pese kädet, kasvot ja hampaat, harjat hampaat, hampaansa ja sitten ruokailun jälkeen pese kädet ja harjat hampaansa. Mä sanon teille, ja itse asiassa ne tietävät kaikki säännöt, aamutoimet ja iltatoimet, ja erityisesti varsinkin tällä hetkellä koronan aikana ne ovat tärkein asia. Kyllä, ne on tosi tärkeitä tällä hetkellä. Joo. Ja päiväkodeissa ja kouluissa on aika tiukat säännöt ja siellä on ohjeita, joo, myös ja neuvotaan. Joo. Mutta kun mä mietin tätä tämän päivän tuntia, niin mä katsoin aika paljon artikkeleita, niin siellä oli tohtorit ihosairaalassa ja sitten siellä oli myös erilaisia tutkimuksia, oli Suomesta ja oli amerikkalaista tutkimusta ja erilaisia artikkeleita, niin siellä suositeltiin, että lapsi kävisi pesulla vain 2-3 kertaa viikossa, mutta tietysti kädet, hampaat, kasvot, peppu vähän useammin. Lapsen iho on aika herkkä, mutta kyllä mä ainakin itse, kun mä muistelen, niin kyllä mä olen melkein joka ilta, joka päivä laittanut lapset pesulle, mutta lääkärit sanovat, että ei ehkä ihan joka päivä, mutta siitä on varmaan vähän erilaisia mielipiteitä. Onko teillä jotakin kommentteja siitä? Oletteko te itse, kun olette olleet lapsia, niin onko teidän pitänyt käydä joka päivä? Joo, muistan, kun mä olin lapsi, niin. mä olin poika, joka, joo, illalla mun isä laita minut huiskuun. Joo. Ja pesä paa ja hiukset ja pipput ja kaikki muut. Joo. Joo. Joo, kyllä niin minäkin ajattelen, että mun on pitänyt lähteä, mutta ehkä tietysti sitten, jos sä olet hikinen tai likainen, niin sitten totta kai käy pesulla. Joo. Kyllä, mutta varmasti se tärkein ohje on se, että nyt koronan aikana täytyy olla paljon
vielä huolellisempi ja erityisesti käsiä täytyy pestä. Ja sitten kun on likainen, niin sitten huolehditaan tietenkin puhtaudesta. No sitten uni. Mä ajattelen, että uni on meille aikuisillekin tosi tärkeä. Mä kysyn Muneb sulta, onko sulla kokemusta sukulaisten lapsista tai jostakin, että onko lasten kanssa usein hankalaa, kun he eivät nuku? Ajattelen, että he nukuvat nukuvat koko ajan. Esimerkiksi he nukuvat melkein 18 tuntia. Normaalisti ja kun he kasvavat, he ei haluat monta unia ennen kuin, mutta silti se on 15 ja enemmän kuin 12 tuntia. Joo, se on enemmän kuin aikuisilla. Joo. Paljonko sä tarvitset nyt unta? Minä uin 6 tai 7 tuntia. Joo, no sulla on ihan sama kuin mulla, mutta sitten tosiaan lapset tarvii paljon, paljon enemmän. Ja mä juuri katsoin ihan pieni vauva, ihan pieni vastasyntynyt, niin saattaa nukkua jopa 20 tuntia vuorokaudessa, eli se on enemmän kuin melkein koko päivän hän on vähän hereillä. Mutta sitten on niitä lapsia, jotka itkee tosi paljon. Tiedätkö sä, Muneb, oletko kuullut sanan koliikki joskus? Minä umaran, että kun lapsi itkee, he tarvitsevat jotakin. Esimerkiksi he haluavat suua tai he haluavat vaihtaa vaatteet. Ja toinen asia on tarvitaan, kun he itkevät. Joo, silloin he tarvitsevat lämpöä ja hoitoa, että joku antaa ehkä ruokaa, tai sitten voi olla, että housussa on pissat ja housut ovat märät ja täytyy vaihtaa vaippa tai jotakin. Joo. Kyllä. No mitä mieltä, Ekrem, mitä mieltä sä olet, jos vauva itkee tosi paljon yöllä, niin täytyykö hänen kanssa jutella silloin ja pitää seuraa hänelle ja leikkiä hänen kanssa yöllä? Joo, joskus tapahtui, kun meidän lapset ovat pieniä. Joskus lapsen hampaita, kun kasvaa, ja silloin siksi lapsella on huono olo. Joo. Ja sen takia ne itkevät yöllä ja niillä on kuumetta enemmän normaalisti kuin aika. Ja jotkut lapsella voi olla vähän nälkä. Tai pitäisi vaihtaa housut tai joku muu vaatteita. Joo. Oliko teidän lapsilla, Ekrem, oliko heillä tutti? Tutti
Itse asiassa meillä on kaksoset poika ja tyttö. Tällä hetkellä ne ovat 13 vuotta vanha. Ja meidän lapset eivät käytä tutti. Joo. Imivätkö he peukkua tai oliko heillä joku kangas? Joo, totta kai yleensä peukulla. Ja kaksi vuotta molemmat ovat syö äidin maitoa, otti äidin maitoa molemmat. Ja ei käyttäneet, eivät käyttäneet, mitä sanoo? Tuttia. Tuttia, joo, tuttia. Joo, joo. Aika usein, jos ei ole tuttia, niin sitten menee peukkusuuhun tai sitten voi olla joku sellainen unirätti tai joku. Mutta jos lapsella on tutti, niin usein he yöllä heittävät sen jonnekin ja sitten heräävät siihen, että se on myös. Joo, niin. Kyllä, mutta toi oli hyvä, kun sä muistit ton, että kun lapselle tulee hampaita, niin sehän on sellainen, joka valvottaa, he eivät nuku ja on tosi kipeä. Joo. Ja itkevät. Joo. Usein paljon. Kiitos. Joo. Toi koliikki-sana on sellainen, se oli tuolla alhaalla, mä merkkaan sen tästä, niin se on sellainen, mikä jos lapsi itkee tosi paljon, sen syytä ei tiedetä, mutta aina joskus on sellaisia vauvoja, jotka itkee tosi paljon. Ja se yleensä loppuu 3 kuukautta, 4 kuukautta, mutta se on sellainen tosi raskas aika vanhemmille, jos lapsella on sellainen ja ei tiedä oikein, että mistä se johtuu, mutta sitten se menee ohi myöhemmin. Ja Suomessa on aika paljon sellaista, puhutaan niin kuin unirytmistä tai siitä, että se vauva oppii nukkumaan säännöllisesti, niin vanhempia ohjataan siihen, että yritä pitää päivärytmi sellaisena, että ruoka noin samaan aikaan ja nukkumaan noin samaan aikaan. Onko teidän kotimaassa myös tällaista unikoulua tai unirytmin? Onko Sergei, sä nyökkäilet siellä? Joo, se on totta. Joo. Se on totta. Sama teema ja sama juttu. Joo. Että ne opittavat aikuiset, kuinka ne tarvitsevat nukua, mikä aika tai ruoka sama aika päivässä. Ja sit koulussa samana aikana. Lounas tulee ja sitten samana aikana urheilutunti tuli. Joo. Se on sama aika viikossa. Ja. Joo. No mitä sä olet mieltä siitä tai minkälaisia kokemuksia sulla on? Mä kirjoitin tänne, että pitääkö kotona olla hiiren hiljaista, eli kun se vauva nukkuu päivällä tosi paljon, se voi nukkua 20 tuntia, niin täytyykö siellä kotona kaikkien olla, että ei puhuta, ollaanko ihan hiljaa koko päivä? Mitä mieltä? Mitä ajattelette? No se on niin tärkeää, että mikä se on, vauva, baby, jo, vauva, nuku hyvin. Se on tärkeä juttu. Kaikki voi olla hiljaa joka päivä. Koko päivän. Niin, mutta kyllä mä ajattelen, että jos päivällä vanhempien täytyy olla ihan koko ajan hiljaa, niin mä ainakin itse, mulla oli aina musiikki päällä ja sitten mä yritin, että se elämä olisi niin kuin normaalia silloin, että en totta kai yöllä oltiin hiljaa, mutta sitten päivällä ei ehkä nyt ihan sillä tavalla, että mitään ääniä ei saisi kuulua. Ehkä nyt mitään remonttia ei ole hyvä tehdä, jos vauva nukkuu. No, tässä on yksi sellainen, mikä varmaan on monelle nuorelle äidille ehkä semmoinen haaste. Mä ajattelen,
että se on vaikea kaikille tietää, että mikä on sopiva määrä vaatteita pienelle vauvalle, jos kesällä on tosi kuuma tai sitten Suomessa talvella voi olla paljon pakkasta. Niin mistä sen tietää? Tiedättekö, mistä voi tarkistaa, onko vauvalla kylmä? Tiedätkö, Ekrem, muistatko? Sä et ole lasten kanssa ollut Suomessa vielä silloin, kun on, he on ollut ihan pieniä. Joo, voitte tarkistaa lasten iholta, onko lapsen ihon lämpötila on normaalisti vai ei. Tai voitte lukea joku tietoa esimerkiksi nykyään netistä. Mm. Tai kysy neuvolta, paljonko lämpötila on lapsella normaalisti. Esimerkiksi lapsen tila ei ole samanlainen aikuisen tila. Ihan eri tila, lapsen tila. Esimerkiksi lapsen veren paino ei ole samanlainen aikuisen kuin veren paino. Joo. Tämän takia mun mielestäni esimerkiksi mun kotimaassa lapsella on varsinkin talvella ulkona paljon vaatteita. Mm. Mutta ei tarvitse paljon vaatteita lapsella. Ja lapsi on miten sano, en tiedä. Miten hoitoa lapsella kylmällä ilmalla ulkona tai sisällä. Joo, tietysti se riippuu siitä, kuinka aktiivinen lapsi on. Että jos on ihan pieni vauva, niin vauva ei voi vielä säädellä. Mä kirjoitan sanan säädellä. Eli se vauva ei voi vaikuttaa siihen, että miten se on. Mutta sitten kun lapsi on itse aktiivinen ja liikkuu, niin ei tietysti tarvi niin paljon. Se on, nyt mä en muista, se oli varmaan joku juuri 4 kuukautta tai vähän isompi, niin se kyky hallita sitä omaa lämpötilaa, se kasvaa ja muuttuu paremmaksi. Mutta Suomessa tosiaan talvella, jos on vaikka -20 pakkasta, niin voiko vauva mennä ulos? Mitä ajattelette? Jos te voitte pukeutua riittävä vaatteita lapselle, niin. Ja lapsi voi mennä ulos. Esimerkiksi Suomessa yleensä käytetään talvella lapsella on halari. Sopia vaatteita ulkona. Niin, kyllä. Ja lapsi voi liikkua paljon ulkona talvella. Joo. Ja itse asiassa se ihan tarvitsee lapsella liikkua, olla niin. Liikkua. Ulkoilu on tärkeä. Seuraavana vuodesta pakkasta ei paljon vaikuttaa lapsella huonosti. Lapsi on seuraavana vuodesta voi olla
ulkona varsinkin talvella ja ne osallistuvat harrastaa esimerkiksi luisteleminen ja joku hiihtää ja luistella. Joo, totta kai. Joo, eli kun pukee oikein, niin lapsi, myös pieni vauva voi ulkoilla. Et ehkä ei miinus 40 ole hyvä idea, mutta jos on. Tuossa kun katsoin artikkeleja vauvan hoidosta, niin sieltä aika paljon löytyy juuri sellaista ohjetta, että monta kerrosta. Eli voi olla sellainen podi alhaalla, sitten voi olla potkupuku, sitten voi olla joku puuvilla vaate siinä päällä. Voi olla monta kerrosta vaatteita, se on hyvä, koska ilma on siellä välissä. Ja sitten juuri esimerkiksi niskasta tai ranteesta voi kokeilla sen lämpötilan, että sitten tarkistaa, että vauvalla on hyvä olla ja on tarpeeksi lämmintä. Hyvä, tiedätte. Joo, kyllä. Ja sitten, olet äiti. Niin, kyllä. Ja sitten sit se, että kun vauva on ihan uusi vauva, ihan pieni vauva, niin sitten aina vähän kerrallaan. 15 minuuttia, sitten huomenna ehkä puoli tuntia, sitten vähän aikaa taas treenataan sitä, että ei heti pieni vauva 5 tuntia ulos. Joo, totta kai. Joo, erityisesti Suomessa, kun on ilma on kylmä ja sitten juuri pipot ja hanskat on tosi tärkeitä talvella. Ja sitten kun on puberteetti-ikäinen lapsi, niin sitten usein täytyy vähän taistella, että ne pysyvät päässä ja kädessä ja jalassa ne lämpimät vaatteet. No sitten yksi asia, mikä on tärkeää niin lapsille kuin aikuisille, niin on rakkaus ja sitten vuorovaikutus. Tiedätkö Muneb, mitä tarkoittaa vuorovaikutus? Mä en tiedä, mikä on vuorovaikutus. Se on vähän sama kuin kommunikointi. Okei, okay, joo. Niin sehän on tietysti lapselle tosi tärkeää, että hänellä on joku sellainen, jonka kanssa hän voi keskustella ja jutella, ottaa katsekontaktia ja kaikkea. Niin mitä sä ajattelet, että suomeksi sanotaan, että tärkeää on rajat ja rakkaus, eli on se kontrolli ja rakkaus. Mm. Mitä sä ajattelet siitä, että minkälainen kommunikointi lapsen kanssa on hyvä sun mielestä? Minun mielestä, että he haluavat, sitä tarvitaan, että puhuvat lapsen kanssa tai kommunikointi lapsen kanssa, joo, mutta he ei tarvitaan kaikki asiat, joo, puhua kaikki asiat heidän kanssa. Esimerkiksi he ei tarvitaan hetki aikuis jotakin aikuisen asiat he haluavat vain lapsen lapset asiat, että puhuvat, mikä on sopii lapselle. Kyllä. Joo, eli ei tarvitse tietää rahahuolista, jos sellaisia on, tai sitten jos on jotakin muita aikuisten, vaikka kriisejä tai jotakin sellaista, niin voi ainakin yrittää suojella vähän lapsia niiltä. Joo.
Kyllä. Mitä sä Muneb ajattelet siitä? Täällä on kysymys, että pitääkö myös toisten lapsia rakastaa? Eli jos naapurin lapset tulevat tai sitten on joku kadulla on vaikka paljon lapsia, niin pitääkö toisten lapsia myös rakastaa omien lisäksi? Että kaikki lapset tietävät, että pyöstö tai toinen leikkipyöstö on kaikille. Toinen lapsi tai he myös oppivat ystävällinen toiselle lapselle. Kyllä. Joo. Ja suomeksi voi sanoa, että he ottavat huomioon toisensa. Huomioivat okay. toisia lapsia, niin se on tosi tärkeä taito. Ja mä kans ajattelen niin kuin sinäkin, että se on tosi tärkeää huomioida myös, ei vain omia lapsia, vaan myös muiden lapsia. Silloin he oppivat ottamaan huomioon toisia ihmisiä. Joo. No, Sergei, mä kysyn sulta. Täällä on sellainen sana kuin sisaruskateus. Onko sulla siskoja ja veljiä? Mulla on vain yksi isoveli. Isoveli. Olitko sä lapsena kateellinen sun isolle veljelle? Joo. Halusitko samoja asioita? Isoveli sai mopon, sä halusit myös, tai? Joo. No, en tiedä. No, minä ja mun isoveli todellakin, meillä oli 7 vuotta eri. Vanhempi. Joo, hän oli niin paljon vanhempi. Joo. Ja hänellä oli eri asiat, eri tavarat ja eri vaateet. Joo. Että mä ei katea. Ei tarvinnut joo. Hänen asiat. Mutta joo, mutta sitten me muista, että kun me pelkää videopelit. Pelkivät videopelit ja hän pelkivät paremmin kuin minä. Joo. No sitten mä katsoin hänen kovasti. Joo. Joo. Mulla oli oikeastaan vähän sama tilanne. Mun sisko on mua itse asiassa, mä olen 12 vuotta vanhempi häntä. Eli mä olen tosi paljon vanhempi, niin mun ei tarvinnut olla. Mutta sitten mun lapsilla on ikäeroa. 1 vuosi ja 4 kuukautta. Ja he olivat tosi kateellisia toisilleensa aina, kun ikäero ei ollut niin iso. Joo, eli toi sisaruskateus tarkoittaa sitä, että se on aika normaalia, että siskot ja veljet haluavat vähän samoja asioita. Ekrem Neuvola, onks sun kotimaassa, Suomessa tämä neuvolasysteemi on aika sellainen tärkeä, keskeinen sellainen, että normaalisti kaikki äidit menevät neuvolaan ja kaikki lapset ovat neuvolasysteemissä sisällä. Ja he menevät, heillä on kontrollikäyntejä, aina on myös lääkärin tarkastuksia. Onko sun kotimaassa samantyyppinen systeemi? Joo, ihan samanlainen systeemi mun kotimaassa toimii. Ja kun lapsi syntyi ja sen jälkeen ensin pari kuukauden välillä tai sitten muutamia kuukauden välillä ja sitten kauempana aika välillä lapset äidin kanssa mennä tarkastuksen lääkärille.
sairaalaa. Joo. Ja myös lapselle lapset ottavat joku erilaisia rokotuksia. Joo. Ja, niin, eli rokotussysteemi on myös samantyyppinen. Samanlainen. Joo, ja mitataan pituus ja paino, että lapsi kasvaa normaalisti. Jos joku kasvaa tai jatkaa epänormaalisti lapsella, lääkäri heti alkaa joku hoitaa lapselle. Joo. Saa ajoissa tarpeeksi nopeasti apua siellä. Joo, koska jos hoito voi alkaa aikaisin lapselle, ihan hyödyllistä lapselle hoitaa. Joo, se mutta, auttaa paremmin, jos ajoissa huomataan ongelma. Joo. Mutta jos hoito olla myöhässä lapselle, valitettavasti ei paranna hoito hyödyllistä, ei ole hyödyllistä lapselle. Joo, jos hoito tulee liian myöhään. Joo, liian myöhään. Se ei auta enää. Joo, totta kai. Joo. Tuossa on kaksi sanaa, kätilö ja sitten terveydenhoitaja. Niin... Joo, kätilö työskennellä sairaalassa. Vain lasten syntymä operaatiosta ja hänen työ on lasten syntyä. Kun lapsi syntyy, niin hän auttaa vauvan ulos äidistä. Joo, niin. Vain hän. Mutta lääkärin homma on paljon kuin enemmän. Kätilöstä. Kätilö myös toimii neuvolassa. Niin, voi olla työssä neuvolassa. Joo. Eli joskus siellä on terveydenhoitaja, joskus siellä on kätilö. Siksi mä laitoin tähän tuon sanan, mutta hän on spesialisti siinä lapsen syntymässä ja myös tietysti sitten voi auttaa myös syntymän jälkeen. Tässä on nyt vähän tällaisia lakiasioita, eli rahajuttuja. Niin tiedätkö Suomen systeemistä, että mitä apua, tukea lapsen hoidossa lapsiperheet saa? Joo, tiedän, että ne on mahdollista. Se on mahdollista jo. Saada sama raha. Kyllä, joo. Eli äidit tai perheet voi saada kotihoidon tukea ja se paikka, tiedätkö mistä sitä haetaan? Ehkä Kelosta. On Kela. Sitä haetaan Kelasta. Ja sitten päivähoitopaikkaa voi hakea sieltä kaupungilta tai sitten voi hakea myös privaattipäiväkodeista. Täällä on vielä lisää niistä tuista, eli Suomessa spesiaali on toi äitiyspakkaus, eli sieltä saa vaatteita ja sellaisia erilaisia tarvikkeita. Sitten on, onko Ekrem sun kotimaassa lapsilisä? Jos on tarvitse perheelle, ja perhe voi hakea joku laitokseen. Aha. Ja laitos tutki perheen tilanne, talouden tilanne. Jos tarvitsee talouden tukea perheelle lapsen takia esimerkiksi. Joo.
Ja voi ottaa laitosta tukea tämän kerrasta vai joo. Eri laitosta. Okei. Okay. Joo. Mutta ei ole samanlainen kuin Suomessa. Joo, ei ole ihan samanlainen. Et Suomessa on kai aika hyvä systeemi siinä, että miten joo, lapsiperheitä voi tukea. Ja mä laitan tähän tämän videon alle tosiaan tämän materiaalin ja linkkejä, niin täällä on aika hyviä videoita, esimerkiksi Kela, sitten suomi.fi ja myös infofinland.fi. Siellä on eri kielillä. No, aika... Joo, sano. Voisinko sanoa jotain? Sano vaan. Tästä aiheesta. Kun me olemme Kelassa toimistossa ja olemme hakeneet lapsen lisää varten Kelalle. Virkailija sanoo, Kela antaa lapsen lisää äidin tilille, pankkitilille. Aha. Mä kysin hänelle miksi. Joo. Virkailija vastasi meille, koska Suomi on äidin maa. Okei. Okay. Joo. Mä en ole koskaan ajatellut sitä, mutta... koska, no joo, mäkin olen saanut lapsilisät omalle tilille, niin se on, ja sitten tiedätkö milloin se loppuu, milloin tulee viimeinen lapsilisä? Enintään lapsi kun 18-vuotiaan. Valitettavasti loppuu jo, kun lapsi täyttää 17. 17. Joo, joo. Sitten jos sun lapset, he ovat nyt 13, niin sitten jos he menevät opiskelemaan, niin sitten he alkavat saada opintotukea. Ja se on noin saman kokoinen kuin oli se lapsilisä, että se raha menee suoraan heidän tilille. Mutta kun lapsi täyttää 17, niin... Joo. Joo. Hei, kiitos kun olitte mun kanssa juttelemassa täällä. Oikein mukavaa viikkoa.